osuu sinne niitä. Mä asuin joku kolme siellä kertaa siihen. Siellä on vissiin kaks tyyppiä. En oo ihan varma. Joo. Pyöritetäänks mä se alue tulee mennä? Jos mä kannata painaa sen vielä. Oikein puolella mä saan ainakin yksi. Menkää viedä, mä katon yläkerran. Alue tulee sitten. Joo joo. Mä kierrän taakse. Nyt ne puhuu se. Lautti, eluora, eiku, kiinä! Kaks! Yläkerrasta, parkkeilla yks. Mä luulin, että sä räjähtis sun naattia. Niin mäkin luulin. Niin. Toinen naatti jostain tulee. Ah, se oli mun. Naatti. Siis oliks parvekkeen äijä? On parvekke. Tullu pois, parvekke tyhjä. Sä voin hypätä alaskin. No sitä myös, että et kattoks kukaan ees. Puolet. Täällä olis 8x ylimääräinen. Niin, täälläkin oli 8x ja täällä on muuten AVM. Sama, vaikka luuttasi AVM. Kai mä otan sen tosta. Multa hain on vestin, sanokaa se ostain on vestin, saa vestin. Mä ottais se 8x mielellä takaisin. No, mitä sä huusit, että siellä on ylimääräinen? No, mä tiputin sen tähän. Missä oli? Täällä on 8x ainakin alhaalla. Eikö hetki, olihan se, oli, on se ylivärä, on. Pukas jotenkin, se ei näkynyt, että se on kiinni tossa. Niin. Katsotaanko striimistä, kuinka pukas. Onks me buu, no on mulle tämmönen buusta. Mä sain tuolta syringin, mä vedän sen naamariin. Ai nyt? No, tässä on 16, 15 jäljellä vittu, miks mä vetäisin? Tuo juoksee tuo pella oli joku 105 suunnassa, mulla olisi boosteriin. Tässä on tullut pari. No! Vittu tuu siihen eteen! Anna mä nyt tiputan sen noin, kiitos. Jäijä tulee suoraan eteen, vittu. 120. Mulla on tähtäin kaverin päässä. Minä tiedän, että sulla on tähtäin. Siellä oli toinenkin sitten, mä en tiedä sitä ammuttaa. Siis 120 suuntaan mä tiputin puun juureen yhteen. Okei. Seinä sit tulloo, et. Mä menen tästä alueelta kohti. Okei, tuolla on tiputettu, ei. Tässä talossa, keltaisella talolla voi olla jengistä. Tai ainakin näkyy viimeksi. Sinne onkin kiva juosta. Ja pitää juosta talolle asti, jos haluaa luoda. Ikkunassa. Klokkasi. Hyvä. Siis miten nää kaikilla on vittu AVM? Lul! Toinenkin. Pääsen ehkä möngirtää tällon. En pääse. Mä en pysty. Mä en kuole. It's a dead. Näkee tuossa talossa on toinen ketkä. Mä pitäen tällä pandakeen. Siis tässä missä mä oon vai? Joo, siinä mä knokkasin siihen yhden, se on toinen ketkä siellä. Jaa, se olisi toinen tapa, sori. Penailu se ku. Ei oo penaamassa. Ei Nätti. Tarvi, onks pakko venä? No paska muu vihän se oli, mutta tällä kertaa onnistu. Mä tiedän, että aina tulee sanomista. Ihan sama mitä mä teen. Hyvin pelattu. Loppuu vaan kuulot. No tosta mä saan lisää. Onks se valmis on talon yläkerrasenu?
Siellä vasen, vasemmalla vasen, siellä. Tää on ainakin suunnassa ammut. 30 suunnassa oli, missä. En ole ihan 100 varma kyllä. No siinä tee sun. Joo. Pakko jostain alueelle. Siinä olet sen maamaistyyppi. Tää äskössä suora edestä. Kolme teilliseksi hengissä. Oikealla tuolla kivellä elu. Elu on oikealla. Iso kivi sen, sen kiven vasemmalla puolella. Näkyy äsken. Joo. Siellä on... Askos. Mistä helvetistä? Siinä on. Meillä siirrotan naama. Kivellä eletään se vaan. Nice. Lähti vasemmalle. Kuoleksi, kuoleksi. Kivelle ja lähti vasemmalle toinen. Hyvä. Kivelle viime. Vasemmalle, vasemmalle. Tuilu, vasen. Vasen, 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 vasen. Tuo tossa puu, ison puun takana. Harmaa puu, niin keskimmään. Siinä näkyy. Osu pari kertaa tyyn. Osuttu. Laisin lemmiska etukkaan. Elu oip. Tukee granaatteja. No, hiilaa ihan rauhassa. Siis jos on vielä yksi ylimäärinenkin. Ei. Ei oo. Nokissa yksi. Oo, se on nokissa. Jännittää! Me se ei ollut kyllä elu nostaa sitä. Onks first aid? Siinä se on vieläkin. Nais! Nice. Vähän luu. Arvatkaa monta tappaa. 10. 10 oikein. Oi! Niin, nyt kannattaa lotota niinku, kun arvasit oikein. Häh? Kannattaako nyt lotota? Ei, se ei ollut diili.